Eli nyt toivottavasti kaikilla se ykkösvariantti siellä rullaa. Ja mitä nyt sitten tämä ykkösvariantti on niin sanotusti syönyt, niin siellähän on nyt paljon dataa siellä meidän KHRZ-kansiossa. Ja nyt jos niin kuin klikataan auki tuo ykkösvariantin input-kansio, eli se missä on se niin kuin priorisaation kaikki ne peruslähtöaineistot ja lähtötiedot, niin sieltä löytyy kolme erilaista failia, eli sieltä löytyy tämä Windows Batch File, joka siis voidaan ajaa tuon Windowsin siis ihan komentoikkunan, tuon Command Promptin kautta. Ja jos me ajettaisiin se sitä kautta läpi, niin se näyttäisi suurin piirtein tältä. Eli se, jos se avataan Notepadissa, niin siellä näkyy tällainen jono tekstiä, joka ei varmasti niin kuin tässä vaiheessa kerro teille paljon mitään, mutta mä kohta selitän, että mitä tämä koodijono, kooditeksti tarkoittaa. No sitten sieltä löytyy se .dat-faili, joka on se niin sanottu settings-faili, joka kans voi avata Notepadissa ja se näyttää tältä. Ja sitten siellä on tuo SPP, eli se feature list-faili, joka näyttää sitten tältä. Ja näitähän me sen demo-test, minkä kanssa me harjoiteltiin silloin ykkösdemossa, niin se testiajon kanssa niin jo vähän tutkailtiin. Sitten sen lisäksi sieltä 01 ABF Hub-kansiosta, niin sieltä löytyy tämmöinen output-kansio. Tarkastellaan sitä outputtia tuossa vähän myöhemmin. Mutta katsotaan ensin nämä inputit läpi. Eli näissä inputeissa niin kuin minimissään niin pitää olla nämä kolme failia, eli se projektin ajava batch-faili, sitten siellä pitää olla ne asetukset, settings-faili, ja sitten siellä pitää olla tieto siitä, mitä rastereita priorisoidaan tai käytetään siinä priorisaatiossa, eli se on tämä biodiversity feature list, tai puhutaan joskus species list-failista, siitä species list-failista tulee tuo SPP. Loppu. Ja sen lisäksi me tarvitaan ne rasterit, joiden perusteella se suojeluarvo lasketaan. Ja ne on näitä TIFF- tai IMG-muotoisia rasteritiedostoja. Ja ne sitten Sonation osaa hakea jostakin toisesta kansiosta, eli niiden ei tarvitse olla tässä niin kuin variantin omassa kansiossa. Ja Sonation osaa periaatteessa lukea kaikkia mahdollisia rasteriformaatteja. Aika usein noita tiffejä käytetään. Ja Sonationhan on sillä lailla, kun se tekee matriisilaskentaa eikä varsinaisesti paikkatietolaskentaa, niin se ei niinku tarvii välttämättä sitä koordinaatistotietoa edes. Et sille riittää, kun meillä on useampi samankokoinen rasteri, siis tämmöinen gridi-tiedosto, joissa on sitten aina se samankokoinen solu jokaisessa, ja ne solut menee päällekkäin. Niin kuin siinä ykkösdemossa muistatte, kun tehtiin sitä rasterointia, niin mä painotin sitä, että pitää olla se sama gridijako ja sama solukoko. Niin se johtuu juuri nimenomaan tästä. Ja tosiaan Sonation itse ei tee sitä rasteriaineistojen semmoista niin kuin valmistelutyötä, eli kaikki tämä tämmöinen, puhutaan niin kuin esikäsittelystä, pre-processing, niin se pitää tehdä sitten jossain toisessa niin kuin oikeassa KIS-ohjelmassa, kuten QGISissä tai sitten ArcGISia voi myös käyttää. Joo, no sitten näiden inputtien lisäksi, jos meillä on vähän monimutkaisempi analyysi kyseessä, niin siellä voi olla niin kuin muitakin tiedostoja. Te kohta näette niitä, miltä ne näyttää. Eli siellä voi olla niin kuin semmoisia ryhmitteleviä tiedostoja, jos halutaan laittaa vaikka niitä habitaattitasoja ryhmiksi, tai jos siellä on lajien levinneisyyttä kuvaavaa aineistoa siellä, niin niitä voi ryhmitellä. Ja sitten noi vähän jalostuneemmat kytkeytyneisyys. Parametrit kanssa vaatii sitten semmoisia omia tämmöisiä input-tiedostoja tuonne input-kansioon. No sitten se bat,
batch-faili. Mitä se tarkoittaa, se kryptinen jono siellä, niitä kirjaimia ja numeroita? Ja siis sehän on niin kuin Windowsin komento, käsky. Se sanoo me Windowsille tai meidän tietokoneelle, että nyt se setup pitää hurauttaa ja näillä parametreillä. Eli tässä on erilaisia parametreja, joiden jokaisen välissä on välilyönti. Eli tämä liittyy nyt siihen UTF-8-koodikieleen, jota Sonation käyttää. Ja tosiaan se UTF-8 niin ei sitten tunne ääkkösiä, eli kaikki Sonation koodaukset ja just ne tiedostopolut ja muut semmoiset, niin niissä ei saa sitten olla ääkkösiä, vaan pysytään tämmöisellä turvallisella englanninkielisellä kirjaimistolla. No niin, eli tämä ensimmäinen parametri on tämä callSig4exe. Se tarkoittaa nyt sitä, että avaa se ohjelma, se Sonation ohjelma. Sitten seuraava koodiparametri täällä on miinus R, joka tarkoittaa, eli jos tämä tarkoittaa, että avaa Sonation, niin tämä tarkoittaa, että okei, siellä Sonationin sisällä sitten, nyt kun se ohjelma on auki, niin laske uusi priorisaatio. Sitten seuraava, tämä 01apfhub.dat, niin no se viittaa siihen tähän tiedostoon, tähän dat-failiin, ja se tarkoittaa sitä, että täältä löytyy ne asetukset sille uudelle ajolle, mikä nyt tehdään. Seuraavaksi haetaan SPP-tiedosto, eli Biodiversity Features Here, eli sieltä löytyy nyt sitten ne datat, ne rasteriaineistot. Sitten seuraava parametri on vähän pitempi. Täällä nyt viitataan tuohon out-kansioon ja siellä luotavaan tekstitiedostoon. Ja se tarkoittaa vaan sitä, että sitten kun se ajo on tehty, niin tänne tallennan ne tulokset. Ja sitten sen jälkeen rupeaa tulemaan numeroita, joista tämä eka 0.0 tarkoittaa tämmöistä epävarmuusparametri alfaa. Me ei tarvita sitä nyt. Se tieto pitää olla tuolla batch-failissa, vaikka sitä kyseistä parametria ei siinä priorisaatiossa käytettäisikään. No sitten seuraavaksi meillä on täällä nolla. Ja se nolla tarkoittaa sitä, että käytetäänkö tässä kyseisessä ajossa distribution smoothingia, joka oli yksi niistä kytkeytyneisyysparametreista. Ja sitten meillä on täällä seuraavaksi 1.0, joka kans liittyy siihen distribution smoothingiin, eli sitä voidaan ikään kuin hienosäätää täällä batch-failissa. Eli kerrotaanko jollakin tietyllä luvulla sitä alfa-arvoa siinä smoothingissa, kun se tehdään. Ja sitten täällä on vielä nolla näitä numeroita omana parametrinaan. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tässä kerrotaan Windowsille, että suljetaanko se projekti sen ajon jälkeen vai jätetäänkö se auki sinne Sonationin siihen graafiseen käyttöliittymään. Ja sitten vielä tämä viimeinen parametri, Grid Output Formats Compressed TIFF, niin tarkoittaa sitä, että siinä voidaan määritellä sille tuloskartalle, kun se tallennetaan sinne output-kansioon, niin sitten tiedostomuoto. Sitä itse asiassa ei ole pakollista sisällyttää näihin BAT-tiedoston parametreihin, mutta se nyt defaulttina sinne tulee kuitenkin, jos tehdään tämä ensimmäinen variantti sillä Project Makerillä. Joo. No sitten sekä tämä batch-faili että nuo muutkin Sonationin input-failit, niin ne osaa sitten käyttää suhteellisia polkumuotoja. Eli tähän ei tarvitse tähän batchiin kirjoittaa sitä koko tiedosto-osoitetta tai sitä tiedostopolkua siihen settings-failiin, vaan riittää, että jos se on samassa kansiossa tämän batch-failin kanssa, niin riittää, että viittaa siihen nimellä. Mutta se absoluuttinen
polku esimerkiksi tässä mun tietokoneellahan olisi näin pitkä. Eli se haki sen tuota C-maitempistä. Se oli se batch-faili. Siinä on siis, näyttää kryptiseltä, mutta kaikilla merkeillä on merkitys. No sitten seuraavana siellä listassa on se settings-file, eli se loppuu .dat. Ja siinä tosiaan on nyt sitten sen analyysin tarkemmat asetukset listattuna. Ja jos tuossa bat-failissa ne parametrit erotettiin välilyönnillä, niin tässä parametrit laitetaan omille riveilleen sitten tässä .dat-failissa. Ja mitä siellä lukee? No ensinnäkin siinä on kivasti niin kuin otsikko, eli asetukset, settings. No siellä ensimmäisellä rivillä kerrotaan, että removal rule on 2, joka tarkoittaa, että tässä kyseisessä analyysissä käytetään ABF, eli additive benefit functionia siinä solun poistossa sääntönä. Sitten siellä on se warp factor, joka on 2000, ja se tarkoitti sitä, niin kuin ykkösdemossa jo käytiin läpi, eli yhdellä iteraatiolla aina niin kerrallaan poistetaan 2000 solua siitä maisemasta. Sitten kolmas parametri on se, käytetäänkö edge removalia vai ei. Ja tässä kyseisessä variantissa käytetään. Ja niin käytetään myös niissä tulevissa varianteissa myös. Sitten tämä annotate name niin liittyy siihen, millä lailla Johnson kirjoittaa ne outputin tekstitiedostot. Eli jos tässä olisi meillä ykkönen, niin se tarkoittaa sitä, että niiden output-tiedostojen nimissä olisi nämä analyysiparametrit mainittuina, mutta se on nyt tässä 0, mikä tarkoittaa sitä, että niitä ei kirjata niihin tiedostonimiin. Se on tämmöinen vapaaehtoinen, eli tätä ei ole pakko olla tässä settings-failissa, tätä kyseistä parametria välttämättä mainittuna, että se default on muistaakseni, että niitä ei kirjoiteta niihin tiedostonimiin. No sitten meillä on vielä muitakin parametreja tässä. Ja nyt se viimeinen parametri on tämä mask missing areas, joka tarkoittaa sitä, että käytetään sitä analyysimaskia, joka rajaa sen priorisaation tiettyyn osaan siitä maisemasta. Ja sitten viitataan siihen rasteritiedostoon, mistä löytyy se analyysimaski, eli se on se landmask.diff. Ja täällä taas tämä 2, niin se viittaa suhteelliseen tiedostopolkuun. Ja sitten meillä on vielä kolmas tämmöinen perus input-tiedosto, joka on tämä species-list-file tai feature-list-file.spp, loppuinen tiedosto. Ja tämä on nyt sillä lailla meille tuttu, että me katsottiin tätä jo viime demossakin. Eli täällä listataan nyt ne rasteritiedostot, joiden pohjalta se priorisaatio tehdään. Täällä on taas tämä kaksoispiste, eli suhteellinen tiedostopolku löytyy sieltä GHRZ-kansion alakansiosta dataa. Ja siellä oli niitä alakansioita. 01 biodiversity features ja sitten 02 habitats, ja sieltä sitten löytyy vielä alakansioista ne yksittäiset habitaattirasterit. Mutta silloin viime demossa mä en suostunut selittämään teille noita alkuosan noita numerokoodituksia, niin käydään ne nyt läpi. Eli mitä ne tarkoittaa? Täällä nyt taas niin kun jokainen rasteri on siis omana rivinään, ja sitten aina niin kun, välilyönti erottaa sarakkeet toisistaan. Ja tämä viimeinen sarake on niin kun se, joka kertoo Johnsonille, että mistä se rasteri haetaan. Ja sitten nämä numerosarakkeet tässä alussa, niin nämä nyt kertoo Johnsonille, että miten tätä kyseistä rasteria pitää kohdella siinä analyysissä. Ja täällä nyt ihan ensimmäinen sarake on numero 1.0, ja se tarkoittaa sille kyseiselle rasterille siinä analyysissä annettavaa painoarvoa. Eli millä luvulla kerrotaan sen rasterin sisältämät numeeriset arvot siinä analyysissä, kun lasketaan sitä suojeluarvoa.
Ja tässä ensimmäisessä, tässä ekassa variantissa, niin kaikilla näillä rasteritasoilla niin on painoarvo 1. Eli ne kaikki on niin kuin samalla painotuksella mukana siinä analyysissä. No sitten tämä seuraava numero, seuraava sarake on taas 1.0, ja se tarkoittaa, jos käytetään distribution smoothingia, niin se tarkoittaa sitä alfa-arvoa. Ja jos distribution smoothingia ei ole määritelty analyysissä käytettäväksi tuolla ja itse asiassa tuolla myös tuolla batch-failissa, näissä aiemmissa input-tiedostoissa, niin silloin Sonation ei lue tätä saraketta, eli silloin tässä voi olla mitä tahansa lukuarvoja. Ja nythän siellä on niin kuin ykköstä, koska tässä ykkösvariantissa me ei käytä distribution smoothingia. Ja distribution smoothing, mun pitäisi keksiä se suomen kielen nimi, mä en nyt keksi, pahoittelen sitä, niin sehän lasketaan jokaiselle rasteritasolle erikseen. Eli tässä pystyy niin kuin tuunaamaan sitä smoothing-efektiä jokaiselle rasteritasolle erikseen tässä SPP-tiedostossa. No sitten seuraava sarake täällä on ykkösiä ja samoin sitä seuraava. Ja nämä kaksi saraketta liittyy nyt siihen niihin PQP ja NQP eli Boundary Quality Penalty ja Neighborhood Quality Penalty kytkeytyneisyysparametreihin. Eli täällä määritellään, kun ne oli myös sellaisia, jotka lasketaan joka rasteritasolle erikseen, niin täällä voidaan antaa niille tarkempia määreitä, jos niitä halutaan analyysissä käyttää. Mutta tässä on ihan sama asia kuin tuossa distribution smoothingissa, eli jos tuolla aiemmissa input-tiedostoissa ei ole Sonationille kerrottu, että käytä tuota boundary quality penaltia tai neighborhood quality penaltia, niin silloin Sonation ei ota noita kyseisiä lukuja huomioon. Eli ne pitää määritellä siellä analyysiasetuksessa käyttöön. Mutta joku luku pitää löytyä tästä tiedostosta joka tapauksessa, vaikka niitä ei käyttäisikään. No sitten täällä on tämä eka, toka, kolmas, neljäs, viides sarake. Täällä on 0.25 luku. Ja se tarkoittaa sitten tämmöistä sensitiivisyyttä habitaatin häviämiselle maisemasta. Tai vaihtoehtoisesti, jos me käytetään tavoitteeseen, pinta-alatavoitteeseen perustuvaa priorisaatiomuotoa, eli sitä target-based functionia, eli target-based planningia, niin silloin tähän sarakkeeseen määritellään se osuus maisemasta, joka Sonessonin pitää niin kuin säilyttää tästä kyseisestä rasterista siinä lopullisessa outputissa. Eli tämä viimeinen numerosarake voi liittyä moneen eri parametriin. Se voi liittyä siihen target-based planningiin, tai sitten se voi liittyä ABF:n siihen, silloin kun me käytetään additive benefit functionia, niin se voi liittyä siihen, että kuinka voimakkaasti se kyseinen rasteri oletettavasti reagoi siihen, että niitä lokaatioita poistetaan sieltä maisemasta. Tai sitten, jos meillä on käytössä tämä generalized benefit function, GBF, solunpoistosääntönä, niin silloin se voi taas tarkoittaa eri asiaa. Ja sitten kannattaa tsekata sieltä Sonessun manuaalista aina, jos haluaa käyttää tämmöisiä niin kuin ylemmän tason parametrisaatioita, että miten ne pitää koodata sitten tänne SPP-tiedostoon. Eli tämä SPP-tiedosto on sillä lailla näiden numerosarakkeiden osalta joustava. Jos meillä on käytössä eri solunpoistosääntö tai joku muu eri parametri siellä settings-failissa määriteltynä, niin näitä numerosarakkeita saatetaan lukea vähän eri tavalla. Pitää olla tarkkana, että siellä on niin kuin oikeita numeroita sitten tarkoituksenmukaisesti tallennettuna. Mutta nyt tosiaan tässä, kun tämä meidän perusvariantti on näin yksinkertainen, niin tässä jokaiselle rasteritasolle on annettu ihan samat luvut. Eli näistä nyt tällä hetkellä tämä analyysi lukee ainoastaan tämä eka saraketta, joka on tämä painoarvosarake.
Ja sitten kun meillä on se ABF käytössä, niin se lukee myös tätä viimeistä numerosaraketta, jossa määritellään se rasterin niin kuin reagoivuus siihen solujen poistoon. Ja nyt sitten nämä keskiosaston numerot on tavallaan kohinaa nyt tässä meidän ekassa priorisaatiossa. Jees, ja nyt tosiaan tässä ekassa variantissa niin meillä on vaan näitä habitaattitasoja, mutta sitten niin kuin muitakin tasoja tähän voitaisiin laittaa tähän analyysiin ja laitetaankin tässä, kun tämä variantti monimutkaistuu. Eli sinne lisätään sitä lajitietoa, sitten sinne lisätään tätä ekosysteemipalvelurastereita myös. Sitten täällä voisi olla myös niin kuin vaihtoehtoinen maankäyttö yhtenä tämmöisenä data-aineistona. Eli sekin voitaisiin tänne laittaa, jos esimerkiksi olisi tiedossa, että siellä on jotain vaikka turvetuotantoalueita, niin nekin voitaisiin lisätä siihen priorisaatioon niin kuin tämmöisenä feature-rasterina, mutta silloin sille annettaisiin negatiivinen painoarvo, koska silloin oletettavasti se turvetuotannon tapahtuminen tietyssä solussa niin alentaisi sen kyseisen solun suojeluarvoa. Kun taas tässä, kun me halutaan nyt priorisoida sillä ajatuksella, että nämä kaikki habitaattirasterit niin lisää sen sijainnin suojeluarvoa, niin silloin meillä on positiivinen painoarvo täällä ekassa sarakkeessa.